Tietoa rintasyövästä. Rintasyöpä on Suomen yleisin syöpä. Vuosittain todetaan noin 5000 uutta tapausta. Kuka tahansa voi sairastua rintasyöpään, mutta se on yleisempi naisilla. Joka kahdeksas nainen Suomessa sairastuu rintasyöpään jossain elämänsä vaiheessa ja joka vuosi noin 30 miestä. Muista sukupuolista ei ole tilastoja. Mikä aiheuttaa rintasyöpää? Rintasyöpään sairastuminen on monen tekijän summa. Siihen voi vaikuttaa joukko erilaisia taustatekijöitä tai niiden yhteisvaikutus. Ikä on varsinainen riskitekijä. Rintasyöpä on harvinainen alle 30-vuotiailla ja yleistyy 45 ikävuoden jälkeen. Keskimääräinen sairastumisikä on 60 vuotta. Muita vaikuttavia taustatekijöitä voivat olla hormonaaliset tekijät, elämäntavat ja perinnöllinen alttius. Yli 30% tapauksista ei ole mitään tunnettua taustatekijää. Perinnöllinen alttius selittää 5–10% rintasyövistä. Näistä 20% on pienen riskin geenimuunnos ja 5–10% suuren riskin geenimuunnos. Perinnöllinen rintasyöpä on myös usein aggressiivinen. Jos lähisuvussasi on esiintynyt sekä rinta- että munasarjasyöpää, alle 50-vuotiaalla naisella tietynlainen, esimerkiksi bilateraalinen, medullaarinen tai kolmoisnegatiivinen rintasyöpä, rinta- tai munasarjasyöpä alle 35-vuotiaana, suvun miehellä rintasyöpä. Tällöin oma tarkkailu ja säännölliset tutkimukset, mammografia tai ultraääni, aloitetaan joko 25–35-vuotiaana tai 5 vuotta aikaisemmin kuin suvun nuorin rintasyöpään sairastunut. Vaikka rintasyöpä on yleistynyt 60-luvulta lähtien, taudin ennuste on parantunut vuosien aikana huomattavasti varhaisemman toteamisen ja tehokkaampien hoitomenetelmien ansiosta. Jopa 91% sairastuneista ovat elossa 5 vuotta diagnoosin jälkeen. Omista rinnoistaan kannattaa pitää huolta omatarkkailulla, terveellisillä elämäntavoilla, käymällä tarvittaessa lääkärin kliinisessä tutkimuksessa ja osallistumalla seulontamammografiaan.